Aatu Hakala, tervetuloa Knistan TV-haastatteluun. Kiitos, kiitos. Vuosi vaihtunut ja lomat alkaa olla ohi ja Knistan palaa tällä viikolla treenikentälle. Millaiset fiilikset? No itsellä ainakin hyvät fiilikset sillä lailla, että odottanut jo jonkun aikaakin tässä joululumilla, että pääsis takas kentille. Niin mitä sä oot tehnyt tässä viime kuukaudet? Kausi päättyi siinä syyskuun lopussa ja millainen on ollut tää viimeiset pari kuukautta? Nyt viikat pari kuukautta, niin tuossa, no ihan viimeiset viikko kaksi ollaan nyt tässä vähän niin kuin lepääntyä vedetty omatoimista reeniin. Sitä ennen joulua, niin tuli tuossa aajunnenkaan reinailtuun ja oltu siellä mukana. Tosiaan viime kausi oli sulla ensimmäinen miesten kakkosessa, niin jos sä vertaat itteesi siihen tilanteeseen, missä sä oot nyt ja sitten mietitään sitä vuosi takaperin, niin missä asioissa sä oot kehittynyt, miten sä oot ylipäätään mennyt maalivahtina eteenpäin? No mä sanoisin, että yksi, missä mä näkisin, että selkeästi kehittynyt, niin on tommonen henkinen vahvuus. Että musta tuntuu, että siihen on saanut itseluottamusta, kun on päässyt pelaamaan kovempia pelejä. Ja siihen on myös varmasti vaikuttanut myös valmennus Alessandro Marzuoli. Että tuntuu, että se on tuonut niin kuin paljon luottoa tuohon omaan tekemiseen. Millaiset tavoitteet sulla pelaajana, jos ajatellaan ihan vaikka 5 vuoden tai 10 vuoden päähän? Kyllä mulla on ihan selkeät tavoitteet, että musta tulisi ammattilainen. Se on se, mihin mä tähtään, ja mun mielestä mikä muu tavoite niin ei kelpaa. Mulla on ihan niin kuin selkeä päämäärä. Jos pitäisi joku ulkomainen seura heittää, niin minkä paidan pukisit mieluiten joskus päälle? Ehdottomasti Juventus. Okei. Suomen kappi alkaa tuossa tammikuun lopussa ja Knistanin lohkossa FC Vikingit ja sitten Krankula IFK, joka myös pelaa samassa lohkossa kakkosta ensi kaudella. Millaisia ajatuksia toi kappi herättää sussa ja miltä tuntuu tavallaan nyt, kun tosipelit alkaa taas? No, onhan niitä ottanut, että tässä nyt on ollut aika pitkä tauko, kun viimeksi on pelattu ihan kunnon matseja. Ja mä näkisin, että meillä on hyvät matsit tulossa niin Suomen kapissa. Että niihin vaan sitten valmistaudutaan hyvin, tuossa pääsee taas vääntä. Että kyllä niitä ottaa innolla. Krankula IFK tosiaan Knistanin kanssa myös sit kakkosessa samassa lohkossa, niin mitä sä uskot, että tämä näkyy niissä, tai siinä Suomen kapin ottelussa? No mä uskon, että se tulee näkyä siinä määrin, että molemmilla on joukkueet vielä vähän niin kuin auki ja sitä niin kuin kasaillaan vasta. Et sarjassa uskon, että sit siellä saadaan ehkä niin sanotusti tasokkaampaa peliä sitten näkyviä. Loppuun vielä, millaisia terveisiä sä haluat lähettää kaikille Knistan kannattajille, ylipäätään kaikille Knistan perheen jäsenille? No semmoset, että tulkaa ihmeessä katselemaan pelejä heti Suomen Cupin matseista ja hommatkaa kausikortit, niin pääsette ensi kaudella katsoa, kun Knistan vääntää ja on menossa kohti ykköstä. Jees, kiitos paljon Aatu. Kiitos. Oh!